Remo täällä. Tervetuloa katselemaan, kun Kalvin Kebab yrittää metsästää multa palkkiota sillä, että voittaisi boostitiimin. Mä oon taas vaihtunut maalivahtiin, katsotaan tossa kohta, mutta Kalvin Kebab kokeilee. Tossa näkyy, että no ei siellä ole paljon trofeja mitään, mutta tässä ei ollut semmosia rajoituksia, vaan tässä oli ottelurajoituksia ja liigamestaruusrajoituksia. Ja kun niitä on 19, ja pelejä semmoset 400 siellä, niin kyllä nyt lähdetään bounteilemaan. Kalvin Kebab joukkue näyttää, katsotaan täältä, niin tämmöseltä. Steven Stamkos, ykkösketjus, Movi Backes, Movi Grider, Seikin, Bergeron, Tarasenko, Wheeler, Kessler, Jakuva, Panarin, Helm, Domi. Aloittajat 80, 95, 90, 80. Normi Panarin, normi Domi nelosissa, siellä on joku oveluusmeininki. Mut sitten, se on kato tässä välissä korjaston Darlingin väsymyksen pois täältä. Ja Zeno Charan Hutli, eli kokoon luotetaan. Tyson Barry, Movi, Larsson Movi, Murray Movi. Näköjään näyttää siltä, että totuja odotellessa. Sitten siellä on myös Bruns ja Kronwall, eli myöskin siellä kokoa ja kovuutta. Kello on jo 20.14, niin taidanpas lähettää Invia pikkuhiljaa. Vielä tietysti pitää tästä sanoa, että mikä on jätkän arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti. Se on tässä diassa 74. Se on taas yli sen 70, eli se meinaa sitä, että tää tulee olemaan taas semmonen. Hyvin todennäköisesti olen aikamoisessa pinteessä ja koitan vaan nojata siihen, että mun 99 laukojilla olisi hyvät laukaisutarkkuudet seuraavassa ottelussa. Aha, sillä on mikki siellä. No niin, nyt nähdään tästä täältä. Täällä on petollisen legendaariset Arizonan vieraspaidat. Joo. Ja vastaan tulee sitten, kuten tuolla ryhmässä oli kerrottu, niin UJ. En nyt täsmällisesti sano, että mistä kahdesta sanasta tämä on lyhenne, mutta varmasti inside-jätkät tietää, että mitä tämä UJ-lyhenne tarkoittaa, kun meillä tulee E Kalvin Kebab vastaan. Mä oon kotona. Scott Darling 84,4. Sillä on kyllä mun mielestä aika yllättävänkin kovat prosentit siellä. Grider Backass. Stamkos. Mistä vetoo, että tää tulee sidonnaisena? Oi, mä voitin sidonnaisena. Ja jälleen Aaron Ekblad. 1-0. Voisin sanoa, että se oli puoliksi PM, koska se tuli niinku reboundin jatkosta. Noniin, se pääsee eka kertaa hyökkää. Toi oli tuuri maali tohon alkuun, eiks näin? Eiks näin? Kiekko pomppii sille siihen keskelle. Johansson 2-0. Kilpi snaipilla. Miten mä tolleen? Onks mulla hyvät lämmöt päällä? Ei. Tää on jotain utopiaa. Jätkä antaa varmasti siimaa. Kyllä se tulee sieltä vielä. Noniin. Zeno Chara. Kattoo vaan timerin. Se on siellä. Mä vielä osuin. Etukulma snaippi. Se on nyt saanut kyllä vähän painetta tässä. Ei oo totta. 3-0. Valeri Nichushkinilla. Minne se oikein se rannari oikein menikään? Enpäs tiiäkään. Kummallistaa. Ja 4-0. Aika kauheeta. Mitä tää tälleen? Mulla on kyllä ollut hirveä boosti. Se tulee aina siitä, kun mä saan sen aikaisen avausmallin. Niinku magneettiakin vastaan. Se tuli siinä ihan alussa. Mä tiedän oikein, mistä se oikein mahtaa silleen niinku sinällänsä johtua. Sieltä se tulee se Kessler. Junttilämäri. PM, melkein. Ois kyllä ollut hullu PM. No niin, mä sain vihdoin sen ekan jäähän. Mä oottelinkin sitä tässä jo. Siis mä mietin, että eikö sitä nyt mistään tuu, vaikka mä kuinka huidon täällä. Anna nyt se jäähy jo. Herranen aika sentään. No niin, yhdellä äijällä tuun täältä. Steve Mason. 4-0. Samat lukemat kuin oli kuin magneettia vastaan kenties. Vaikka hyökkäys oli aika tasan, laukausprosentti 40, sillä on hyvä syöttöprosentti. Aloituksiakin 11 otettiin, joista 4 sille. Ja mä oon alivoimalla aloittamassa tätä erää. Mennyt. Aika lörtsy oli kyllä.
5-0 nyt. Selostaja vähän myöhässä. Aleksandr Barkov. Ei mene vaan millään tuolle Masonille tällä hetkellä. Se koetti muuten jotain pekonia tai jotain tosta. Juntti lämäri 2-0 vastaan. On tää ollut paljon tasaisempi nyt tietysti tää mun, jos jonkunlaisen hurlum heijalun jälkeen tässä. Hansal. Tolppa. Sai se sen nyt. Kyllä se one-timer meni lopulta. Ei edes Steve Mason mahda mitään. Toisen erän loppuu. Tästä se comeback alkaa. Kattokaa vaikka. Seuraava veto on maali. Ja näin toisen erän jälkeen. Silloin taas nyt on kääntynyt tuo hyökkäys oli aikaisen omaksi edukses. Mulla on kyllä selkeästi enemmän laukauksia, selkeästi enemmän maalia. Mutta mitään comebackkejä, niin niitä ei voi sulkea pois kuvasta, kun lähdetään kolmanteen erään kamppailemaan. Se voi sieltä tulla. Oi. Ja siellä 6-1 pyöräytys maalin kulmalta Nick Bjugstadille. 13-19 jäljellä. Tää jätkä on nyt joutunut kokemaan just sen kovan laukaisuprosentin, mistä mä puhuin siinä ennen matsia. PM lisää näistä reboundeista. Huhhuh. Kalalla, Myersilla. Ei mene, ei se vaan nyt mene. Ihan kauhiaa. Taas Nitsuskin, Johansson YV-akselisto. Siellä oli kyllä sekaketju jäällä. Lisää. Ei se vaan tuolle Masonille mene. Siis tämä. Ei tälle voi muuta kuin nauraa, koska siis tää on tää. NHL 16. Miten toi ei mennyt? Kaikki muut on aika lailla mennyt tässä. PM! Kyllä tässä täytyy olla kyllä vakavasti ottaa kyllä aika paha fiilis kyllä herra E:n puolesta, koska siis tää on taas näitä brutaaleja matseja. Eikä se todellakaan johtunut tästä vastustajasta, se olisi kyllä ansainnut enemmän kuin yhden maalin. Siis tossakin läpeä, jossa tuplatolpat, siis miettikää, toi on ihan käsittämätöntä. Siis tää 99 laukaus. Siis 99 laukaus. Darlingista tehtiin siis ihan pullamössö. Ihan käsittämätöntä taas, että ei voi siis sillä 16 laukausta ja yksi maali. Eikä tota voi laskea noita mun laukauksia siis noin paljon olevan tuolla, koska siis kyllähän siinä nyt tietysti menee peliinto ekan erän jälkeen, kun se on 4-0 ja sitten se jatkuu siitä sitten loppuun saakka. Siis täällä oli joukossa semmosia ihan käsittämättömiä tilanteita. Varmaan kyllä koostin niitä ihan tarpeeksi tohon. Ja tästä voi tulla pitkä, jos mä alan selittelee muuta kuin, että kyllä mun mielestä olisi kyllä enemmän kuin yhden ansainnut siitä sanon tästä. Mulla meni kyllä useimmat PM:t kyllä vähän liian helposti ja niitä PM:iä tuli. Tuli se ainoa maali oli semmonen hieno levitys sieltä poikki kentän syöttö one timer. Mut näin se vaan käy, kun boostitiimi on vastassa. Ja boostitiimi ei nyt oikein antanut arvoomaan, sillä meni boostitiimillä meni kaukovedotkin sisään tässä pelissä. Tää oli Bounty 8. Ei tullut palkkiota Kalevin kelpaaville tästä esityksestä. Katsotaan tuleeko jatkossa. Mulla kuitenkin on niitä jo jaeltu niitä palkkioita ja kaiken näköisille tyypeille tässä. Ja keille jaetaan seuraavaksi. Sitä varten teidän on sitten jatkettava tämän sarjan videoiden katsomista. Ketkä pystyvät vielä tämän boostitiimin kaatamaan? Hänen prosentissa olivat 74, eivätkä riittäneet. Mitäs sulla on? Niinpä niin, katsotaan jatkossa. Näkemiin tältä erää, tää oli Bounty 8, se siitä.